Tervetuloa KPV-klubille otteluennakkoon. Ennakossa tulevan lauantain kotiottelu KPV vastaan JJK Jyväskylästä. Vieraana KPV-valmennuksesta Niko Kalliokoski sekä pelaajista edustaa Patrik Pyyskata. Tervetuloa. Kiitos. Niko, aloitan susta. Eilen kotkareissu takana 3-1 voitto KTPstä. Helpottava voitto ja erittäin tärkeät pisteet jatkoa ajatellen. Joo, niin. Henkisesti varmaan vapauttava tulos ja kyllä myös esityskin oli parempaa kuin aikaisemmin, että voisi kuvata, että semmoinen nöyrä, hyvä vieraspeli pelattiin haastavissa olosuhteissa, että vettä tuli ja kenttä oli liukas ja vastustaja oli hyvässä formissa ennen tota peliä. Ja, että vaikeat lähtökohdat oli silleen, että tuloksia ei ollut tullut edellisistä peleistä itselle ja Kotka oli tosiaan hyvässä lyönnissä, mutta mun mielestä pelattiin ihan hyvä vieraspeli. Ja, Oltiin hallitsevampi osapuoli siinä, että mitä tuossa katsoin noita tilastojakin, niin huomattavasti enemmän syöttöä, huomattavasti parempi syöttöprosenttia, oliko meillä vielä jopa 7 laukausta vastustajan boksista tai maalintekoyritystä, että se on aika harvinaista meille ollut viime aikoina, että nyt sitä kautta päästiin paikoillekin ja 3 maalia tehtiin, että ehkä vähän helppo maali annettiin kaverille, että siinä tuli muutamalla kentän osa-alueella pikkuvirheitä ja yksi iso virhe sitten maaliessa ja sitä kautta päästiin vastustaja peliin, mutta hyvin sitten vaihtojen kautta ja tietysti pelaajat nosti tasoakin siinä lopussa ja halusi voittaa sen pelin, niin saatiin 3 pistettä. Ja varmasti tärkeät onnistumiset Chaapilta, Multahelta ja Mannströmiltä. No joo, varmasti oli, että Kipe on oikeastaan ei ole hirveästi edes päässyt paikoille, että 1-2 paikkaa per peli, niin niitä ei ole tullut liukuhihnalta, mutta on odottanut varmasti itse vielä enemmän kuin muu joukkue, niin sitä taas maalinmakuun pääsyä, että varmaan vapauttava maali sille. Ja Sebu uurasti laajalla säteellä ja sai sitä kautta sitten lopussa palkinnon, että riisti pallon ja en tiedä mitä veskari siinä miettikö, että tuleeko syöttö vai mikä, mutta Sebu teräytti takanurkkaa. Ja sitten Resa tietysti tuli vaihosta ja toi sinne sen yllätyskortin, minkä on aikaisemminkin tuonut, että varmasti tärkeitä onnistumisia kaikille 3. Ja tosiaan sarjan viimeinen 3. tärähtää nyt käyntiin. Pistä vähän valmentajan näkökulmasta kautta pakettiin tähän mennessä ja mitkä odotukset tuohon viimeiselle 3. Joo, no eka kierros mun mielestä oli pisteiden valossa. Oikeastaan jos peilaa peliesityksiä, niin todella hyvä, saatiin pisteitä. Pisteitä todella kovalla prosentilla siinä. Sitten tämä keskimmäinen kierros niin ei ollut ihan yhtä hyvää. Hyvää ei varsinkaan pelillisesti, mutta ei tuloksellisestikaan. Että mukaan mahtui huonompia otteluita ja tietysti muutama tärkeä yhden maalin vierasvoittokin käytiin hakemaan huonommalla pelillä. Että pysyttiin tuossa kärjen takana, mutta nyt alkaa oikeastaan sitten se kliimaksi ja 3. kierros ja kaikki on auki ja siinä on monta joukkuetta, jotka hamuaa sinne nousukarsintapaikoille tai suoraan nousupaikalle. Että tulee mielenkiintoinen syksy ja kyllä mä uskon, että nyt tuo antoi meille sen verran boostia tuosta, että me ollaan valmiita tähän 3. kierrokseen. Kyllä, eli paras on edessä. Tosiaan JJK voi vieraaksi Kokkolaan. Millaista peliä odotat? JJK on piristynyt nyt. Ne on pelannut oikeastaan koko kauan. Ihan hyvää futista, mutta pisteet ja tulokset on jäänyt niin kuin vähän piippuun siinä, mutta nyt on saanut voittoja alle, nyt hävisi Oululle. Tietysti siinäkin niillä sattu ottelu alla vähän huonoa tuuria, että 3 puolustuslinjan pelaajaa jäi sivuun ihan ottelu alla ja joutui muuttaa kokoonpanoa ja sitä kautta tuohon tappio alle, mutta varmasti tulee. Nyt niillä on se paikka, että seuraavat ottelut, niiden pitää ottaa pisteitä, mikäli aikoo sieltä ylempänä olevia napata kiinni. Niin tulee nälkäinen joukkue ja katsotaan mitä Ilves-apuja sieltä tulee. Et viimeksi oli 2 pelaajaa Ilveksestä ja nyt Ilves pelaa samaan aikaan kun me pelataan täällä. Et katsotaan saavatko apuja, mutta nälkäinen joukkue tulee varmasti ja ei niillä muuta vaihtoehtoa kuin lähteä yrittämään 3 pistettä. Et siihen pitää vastata. Meillä on tänään vielä JJK:ta voitettu ja nyt on sen aika. Kyllä viime kohtaaminen päättyi JJK:lle 2-0. Minkälaista revanssia odot ja miltä tuo teidän peli pitää näyttää lauantaina? No kyllä siinä pitää näkyä se halu, että me ollaan meidän kotikentällä, meillä on voitto alla ja me halutaan tästä niin kuin selkeästi meidän paras kierros tästä 3. kierroksesta, niin silloin pitää 3 pistettä ottaa aika tasaiseen tahtiin. Et,
Et sitä kautta niin uskon, että ollaan nälkäinen ja nyt itseluottamus nousi vähän tuon eilisen voiton jälkeen, niin kyllä mä uskon, että nähdään aika vauhikas ottelu ja vihreät tulee menee aika kovaa. Kyllä. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä valmistautumiseen. Kiitos. Ja sitten Patrick Byyskata. Mikä fiiliksi nyt KTP-voiton jälkeen? Varmaan paluumatka oli pikkusen kevyempi tuon voiton jälkeen. Tosi hyvät fiilikset. Eilen aamulla lähdettiin Kotkaan ja pitkä päivä sinne. Sitten tuntui siinä, kun ne tekee 1-1 maali, että taas tämä tapahtui. Että ei niillä mun mielestä ollut niin paljon paikkoja ja pelattiin ihan hyvää futista. Sitten Resa tulee ja tekee maali, että kysit jäi niin kuin tosi hyvät fiilikset. Ja nyt kun lähdet tuolle viimeiselle kolmanneksi, niin mikä on sun mielestä joukkueen fiilis tällä hetkellä? No varsinkin nyt tuon voiton jälkeen niin tosi hyvät. Että kyllä me niin kuin toi itseluottamusta ja sellaista fiilistä, että kyllä me niin kuin hoidetaan tämä. Tuossa monen pelaajan kanssa puhuttiin siitä, että kun saa vielä malttia vielä entistä enemmän, niin me voi olla tosi hyvä joukkue. Eilen näytettiin sitä, että kun me maltetaan vaan pelata ja liikuttaa palloa, niin me ollaan tosi hyviä. Mutta se vaatii vaan sitä kärsivällisyyttä, että ne paikat tulee ja avautuu siellä kentällä. Tästä on hyvä jatkaa kyllä. Ja mitä mieltä tuosta lauantain vastustajasta JIK:sta? Minkälainen porukka saapuu Kokkola? No JIK on tosi ärsyttävää, että siellä on semmoisia jätkiä, jotka jauhaa kentällä tosi paljon ja tappelee ja taklaa ja se on tosi ärsyttävä porukka ja sanotaanko näin, että meidän on pakko voittaa se peli. Me ollaan sen verran paljon parempi futisjoukkue, mutta helppoa se ei tule ole, että 4 pilkkua vastustaja saanut 2 pelissä meitä vastaan, että boksissa ei saa ainakaan hirveästi kaataa porukkaa. Kyllä niin kuin, en mä näe mitään muuta, että meidän on pakko voittaa se peli, että sillä mennään. Eli fyysinen peli tulee näkee lauantaina? Kyllä mä uskon näin, että varsinkin tässä Kokkolassa, kun tuo kenttä on vähän pienempi ja ei ole niin nopea. Niin, Nurtsilla aina vähän eri, että eilen meni tosi lujaa palloa, oli kiva pelata ja helppo liikuttaa. Totta kai nyt kun on kotikenttä, niin sitten se pitää myös näkyä se fyysisyys ja sellainen, että halutaan voittaa niitä kaksinkamppailuja. No, siitä tulee vaikea peli. Mikä on sun mielestä teidän vahvuudet JIK:ta vastaan? No, ollaan me siis fyysinen porukka ja kyllä me ollaan hyviä mun mielestä pelaamaankin. Meidän pitää vaan liikuttaa sitä palloa hyvin ja kun me löydetään niitä tiloja, niin sitten käytetään ne tilat. Ei ole mitään järkeä, että me ruvetaan heittämään sitä palloa boksi, jos siellä on vaan yksä. Mun mielestä se eilen toimi tosi hyvin, että ei lähdetty niinku väkisin heittämään niitä kesoja. Ja sitten kun heitettiin, niin se tuli yllättävän hyviäkin. Kyllä mä sanoin, että se niinku pallon liikuttaminen ja sellainen, että kyllä meillä on niinku paremmat pelaajat. Kyllä mä näen se, että me ollaan paljon parempia. Kyllä, jäämme odottamaan tuon lauantain matsia. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä. Kiitos. Ja KPV JIK tulevana lauantaina Kokkolan keskuskentällä 15:00. Pelissä nähdään.